Kuum-analyysi on työkalu, jonka avulla voit arvioida yrityksesi vientitoiminnot. Analyysissä on 480 kyllä- ja ei-kysymystä, joihin tulisi vastata yrityksen avainhenkilöt joko suomeksi tai englanniksi. Kysymykset käsittelevät markkinaosaamista, asiakasosaamista, liiketoimintaosaamista sekä käytettävissä olevia resursseja, kaikki viennin näkökulmasta. Tämän jälkeen Export esittelee analyysin tulokset, joista ilmenee yrityksen vahvuudet, heikkoudet, joita tulee kehittää, sekä asiat, joista avainhenkilöt ovat eri mieltä. Mikäli tavoitteena on esimerkiksi perustaa myyntitoimisto ulkomaille, analyysi näyttää, mitä osaamista yrityksessä tulisi olla, että pystytään toimimaan täysipainoisesti tällä viennin tasolla. Raportista nähdään, mitä tästä osaamisesta yrityksessä tällä hetkellä on ja mitä alueita tulee kehittää. Lisätietoja osoitteesta export.fi.